Terve! Nyt olis niinku 21 luku, mutta näytetään, että tuli viime jaksosta. Eli 20. Tuli tollanen kotti, kärry, lapio ja näitä lumipalloja. No niin. Tää avataan nyt tämä 21 luku. Löytyy tosta. Ja nyt sitten avataan. On kyllä niin hankala. Tollasia, noin on kyllä hauska homma. Avataan. Niin. Eli ohja vähän kunnolla näkyviin, että näkee sitten. Noin. Ja sitten tällainen kolmio, vai miten päin tää meni. Tuli vahingossa vähän liikaa. Noin. Noniin, tällainen kolmio. Ja sitten tuli muutama roskiksen kansi. Ja sitten. Noin. Siinä on yksi tollanen, mikä onkaan varoitushomma. Tässä on toinen. Joo. Tuolla se siitä nyt tuli. Ja se oli 21. Joo, että voihan näinkin käyttää, ettei ihan roskiksenkaan siinä tarvitse pitää. Hei. Ja tämäkin video löytyy tuolta. Ja tykätkää tuosta. Joo, että mä teen nyt vielä tämä 22 lukku, niin sit mä lähden uppimaan. Että sijasti morjens.